Onko Leila sinulle syntynyt käsitystä siitä, mihin sä täältä menet? Tervetuloa. Hienoa, että olet täällä. Minä olen pappi Jaakob. Minä en viivy täällä pitkään. Meillä on tässä vähän tehtävää. Posti on jäänyt lukematta jo pitkän aikaa. Selvä. Ja postia pappi Jaakobille! Missä on Jaakob? Mitä sä olet sille tehnyt? En minä voi täältä mihinkään lähteä. Sitten ei ole varmaa, että kaikki kirjeet tavoittaisi. Eihän siihen kukaan kuole. Leila! Minullekin sinä anoit armahdusta ihan vaan sen takia, että saisit pelastella. Ajattelin, että minä teen tämän häntä varten. Eikä olikin päinvastoin. Rakastavin terveisin, pappi Jaakob ja Leila Steen. No voi jumalauta.